tosta aloitetaan. 3, 2, 1 nyt. Tuu taas muuten viivettä tohon. Avelle mediaan selkeesti. Hyvin kun se näytti menevänkin, niin sit tulee tulempaa seuraamassa. Mä ajan tästä näkymästä kyllä. Tuossa ei näe sitä autoa kuitenkaan niin paljon, niin on vähän omituista ajaa tuosta näkymästä. Sain muuten nopeammin kuin mitä viimeksi oli toi ensimmäinen sektori. Ja ensimmäinen juttu. Tänne! Joo. Nyt meni nätisti. Tuo meni hienosti kyllä. Mitä? Jos on edes seinääkään.
Ei tullut paljonpaa segmenttiä, koska sen saa ainoastaan Ferrarilla, joka menee nopeampaa tuossa suoralla. Ja tosiaan ärsyttää, jos se yksi rata menee siinä vähän kettumaisesti, koska tekee sitä vähän hankalamman sitten loppua kohti. Jos se menee vähän kettumaisesti, niin se menee loppua kohti hankalammaksi sitten. Ja edelleenkin kummittelee se, että miksi mä en mukaan siinä voittanut tosiaan championilla. No, jos se onnistuisi tällä kertaa. Ehkä se olisi voittanutkin championin, jos mä olisin tosiaan voittanut sen viimeisen kisan. Se ratkaisi sen tosiaan. Minne noin hudiin meni? Se hudi muuten meni tosta. Mitä kettua? Congratulations, you have won the race. Minne toi hudi meni? Congratulations. Mä en tehnyt yhtään mitään erikoista. Okei. No niin, nyt se hudi tuli takaisin. Mitä kettua siinä kävi? Täällä tapahtuu outoja asioita. Tapahtuu kummia, kun hudikin lähti pois. Ei sillä saa minä näppäin kompoilla tästä pois tällä hetkellä. Mä en saa millään näppäin kompoilla sitä pois. Mitä kettua siinä oikein kävi? Selvä. Pelissä kummittelee.
hyvin voi lähteä vaan pois. Sitä huvittaa lähteä pois. Mitä se nyt jarruttelee siinä koko ajan? Fucking fuck. Jarruttelee vaan siinä mun nenen edessä näin. No nyt jarrutetaan. Mä olin nyt 3. Tää meni mun mielestä viimeksi paremmin tosiaan, kun mä voitin nää kaikki 3. Jos voittaa kaikki 3, niin se on huomattavasti parempi kuin se, että jää ensimmäisenä 3 ja sitten saattaa voittaa nämä loput 2. On se huomattavasti parempi suoritus viimeksi. Läppä tullut siitä. Hyvä, että niillä voi käydä ihan samalla tavalla kuin pelaajalle, että jos ne osuu toiset perseeseen, niin ne lähtee tolleen kirraamaan ja sitten on irti. Niittenkään ei kannattaa osua kenenkään persiille. Ihan niinku pelaajallakin, että niitten ei kannata osua kenenkään persiille. Joo, se on luvannut nyt tosiaan lämpöisiä kelejä. Hyviä kelejä ulkona olemiseen kyllä. Täällä mä silti ajattelin, että mä voisin striimata tänään. Vaikka siellä olisikin kiva keli olla pihalla. Hei, mä menin nopeammin ton kuitenkin, mitä viimeksi. Nice. Eli jos jossain hävittiin, niin jossain voitetaan. Nice! Mä tässä ehtii jo vielä paljonkin tekemään asioita, voi jumalautsi!
Tänäänkin kerkee vielä tekee asioita vielä. On lomaa niin kuitenkin 8. päivään asti. Mitä toi taas oli? Mitä kettu tuolla toi taas oli? Ei taas yhtään hauskaa toi taas. Tänään mä kävin nauttimassa vähän siitä, tosiaan siitä uimisesta. Mä tänään kävin jotain muutakin tekemässä kuin ihan suoraan alkaa pelaamaan vaan. Totta striimaamaan. Tollakaan näppäinkopolla pois. Tää kettu. Mä vaan päätti olla toi hudi silleen yhdessä vaiheessa, että minua ei ole tässä. Mitä ensi kerralla uudestaan. Vähän hämmen sen jälkeen vaan se. Minne mun hudi meni. Pitkä loma, niin ei tässä vielä ole mikään kiire. Congratulations! You have won the race. Hyvä, hyvä. Congratulations! Jos tää Alppinen menis hyvin. Tyytyväinen siihen, jos tää menis hyvin. Tää on tää weekend, jossa saadaan hyppiä vähän tänne. Wii! Wii! Pum! Tollain ei kannata kyllä oikeassa elämässä vaan ajaa suoraan noihin tosi korkeisiin paikkoihin. Ihan täysiä kaasua. Ei tee autolle ihan mitään hyvää, jos tekee tollasia pomppuja. Ralliautot on siihen varten tehty tosiaan. Ne kestää niitä pomppuja sitten enemmän. Oi, kiitos. Ei kuitenkaan menettänyt mitään aikaa tossa sentään.
Oi sieltä nätti ohitus. Oliko suoraan niin ohitus. Mitä niin nopeasti ohitte? Tultiin vaan se ihan älytöntä vauhtia. Se olikin paras segmentti. Nice. Mä tunsinkin, että nyt mentiin nimeltään älytöntä vauhtia. Olisi ollut vielä parempi, jos ei olisi menty sen hiekan kautta. Olisi ollut parempikin, jos me ei olisi menty ihan hiekan kautta. Hello, Coolpits. Kyllä tänään mä avasin tosiaan. And we hold the world ransom for $1 million. Mä tänään tosiaan Kosmista Beachia tosiaan join Monstereista. Kosmista Beachia, jossa oli Nitro-versio. Mukavan kirpeä, mutta samalla makea sellainen persikkainen. Kävin tosiaan tuolla uimahallissa, niin sen jälkeen avasin tosiaan ton. Tänään mä voin juoda vielä toisen jossain kohti. Myöhemmin sitten. Kyllä mä tänään avasin tosiaan Kosmisen Beachin tosiaan. Toisen saa juoda, mutta sen jälkeen ei saa enempää juoda. Koska 2 on rajoitus. Minä en niitä rajoituksia ylitä. En ole koskaan ylittänyt eikä tule ylittämäänkään. Koska ei se ole hyvä ylittää rajoituksia. Videopeleissä nyt saa tehdä mitä vaan. Tässäkin ylinopeutta saa ajaa, mutta kunhan se ei oikeassa elämässä toteudu. Videopeleissä voi ajaa vaikka ylinopeuttakin. Sitä ei oikeassa elämässä tee, niin kaikki on hyvä. Come on, mene nyt Ferrari. Tuossa on toinen Ferrari kiinni. Se. Okei, jäätiin 2 tässä näin. Johetaan vielä silti. Congratulations. Nice. Ja mun pitää voittaa vaan tää seuraava, niin mä johtaisin vieläkin tätä. Ja sitten olisi ainakin aika pieni todennäköisyys, että mä häviäisin vielä tän jutun, että mä en saisi championshipia lopussa. Mut mä nyt en yritä tätä väkipakosti voittaa tätä kisaa, koska tää on niin perserata. Tää on niin perserata. Tässä voitto on niinku tuurista kiinni. On se vähän taitoakin, mutta enemmän tuuria kuin taitoa. Tää on niin pystystä. Kookos kaulapalloja ja sä oot petellyt tänään.
Joo, mä en varmaan ite tykkäis siitä, koska mä en tykkää kookoksesta. Ei oikein mun juttuja. Mä oon kookosta joutunut tosiaan maistamaan, mutta ei oikein ollut mun juttu. Kokkina on joutunut kyllä kaikkia maistamaan ja ei kookos ei oo mun juttu. Mä voin tehdä kyllä kookoskeksejä. Mä voin niitä tehdä kyllä, mutta en mennä niitä itse söisin. Voi persus! Joo, ja töneetään sitten vielä. Voi juman kauteen. Tää on niin pyllystä. Tää on niin vehkeestä tää takaa. Mä sanoinkin, mä en tätä väkisten voita. Tää on niin pyllystä tää takaa. Ferrarin ohi. Toisen Ferrarin ohi. Lambo ohi. Toinen Lambo on niin musta, ettei näe yhtään missä se menee. Nyt ne Lambot hidastelee meikäläistä, kun tulee perä edellä vastaan. Näin. Totta kai ne kääntyy sinne, missä minä ajan. Tuo on ainoa taktiikka, miten ton mutkan pääsee ilman kolaroimatta. Lambo ohitte. Tässä pitäisi ajaa ihan käsittämätöntä kyytiä, että voittais toinen ensimmäisen. Joo, kakkoseksi jäätiin. Congratulations. Sekunnilla. Hävittiin niin paljon tossa noin, että ei mitään rajaa. Mulla meni nää 2 rataa tässä seuraavaksi aika hyvin. Meni jopa se 1 rata, joka mä vihaan, niin meni aika hyvinkin itse asiassa viimeksi. Tosiaan mä kävin tänä aamulla tosiaan uimassa vähäsen, niin teki mieli tosiaan vähän lähteä vilvottelee ja kun ei tossa kaukana edes toi uimahalli, niin päätin kävellä siihen. Se menee kyllä kohta remppaa, että sinne ei kyllä useammin pääse. Se oli ihan mukava käydä siellä tosiaan. Vielä kun pääs siihen, kun se menee remonttiin.
joutuu vähän pitemmälle polkemaan, että pääsee uimahalliin. Mä harvemmin harrastan uimista ja silleen. Olipas oikeesti tänään se virkistävää, kun menin sinne. On niinku aika viileä olo sinänsä. Tää huone lämpenee tästä näin kun mä striimaan, niin sen huomas kun tuli sieltä uimahallista pois, että tosi virkeä olo oli. Mukavaa oli olla siellä. Eikä tuli tänään vähän tosiaan kuntoiltuukin sitten. Sanoisin, että enemmän toi pyöräily on niinku mun kuntoilulaji kuitenkin. Joku päivä ajattelin, että mä menisin taas pyörällä käymään tuonne äitin luokse ja sinne on yli 20 kilometriä. Siinä tulee taas ihan mukava kuntoilureissu siinäkin sitten. Polkee sellainen 20 kilometriä tonne toiseen suuntaan. Ite mietin, että olisi kiva käydä tosiaan uimahallissa ja vähän käydä kattoo sitä, osaako sitä uida edes, kun mä en oo moneen vuoteen uinut missään. En käynyt missään järvessä tai joessa pulahtaas. Kyllähän minä sitten kuitenkin osasin uida. Rankkaahan se oli kyllä. Hello, tän naamakalla hyvää päivää jo. Kellohan on jo 1 vähän päällekin. Nopeesti on kello mennyt. Mitäs naamakalalle? Congratulations, you have won the race. Congratulations. Nopeammin meni nyt kuin mitä viimeksi. Se on hyvä juttu. Mä halusin taas tänään vielä vähän lisää yrittää tätä ja vetää tätä vähän paremmin. On täällä taas 2 tuntia vedettykin ja mä oon saanut 1 runin vedettyä loppuun asti. Sekään ei oo ihan hyväksytty, kun mä en saanut sinne sitä championshipia. Jos nyt mä vetäisin tän voiton, niin sit mun ei pitäis vissiin tarvii voittaa sitä seuraavaa. Joo, tänään on kyllä taas kuuma päivä tulossa.
on niin sulanut olo, että ei edes ajatuskaan ei kulje. Se on jo aika kuuma sitten, kun ajatuskaan ei enää kulje. Viimeksi vedin jo tosiaan tän tosi hyvin. En tiedä minkälaisen vauhdin mä oikein tähän löysin viimeksi. Ja älytöntä kyytiä vedin tässä näin. Välillä joo tulee niin kuumia päiviä, että ajatuskaan ei enää kulje. Ja sä tietää mitä niinku tekis. Ja sä päättää silleen, että kun on niin kuuma. Ei persus. Versus voi taaskaan, meni vähän liikaa jalkoille. Yksi 20 mä oon saanut tässä ajaksi. Miten mä sain muutaman peräkkäin. Ihan älytön kyyti, mikä mulla oli viimeksi. Nyt oli parempi, nyt oli hyvä. Kyllä se näkyy kellossakin. Nyt oli tosi hyvä veto. Tollasia lisää. Saakeli. Menee vähän liikaa nyt. Kellossakin meni huonommin.
Suljen nyt Romu. Final lap. Suljen nyt. Tää taas se viimeinen voittaa sitten vissiinkin. Tää menee näinkin huonosti. Versus oikeesti. Viimeksi mä löysin niin älyttömän kyydin tähän näin. Ei auta enää tässä näin. Viimeisen kierroksen mennyt nopeammin. Ei oo tarpeeksi nopeasti. Congratulations. Joo, menee taas viimeisen kilpailun voittoon taas sit tämäkin veto. Tätä ei voi safetata sitten ja ajaa kakkoseksi maaliin. Mä oon kyllä voittanut ne mitä mä oon yleensäkin voittanut. Yksi ekstra voitto, jos kyllä yhtään haitannut tätä. Se on vaan nopeampi juttu sitten. Ferrari vetää hyvin tuossa kärjessä. Viimeksi tuli vähän noin kiusaamaan noin Diablot tässä näin. Oikein kärkeä päässä uhkaamaan niin hyvin kuin mä olisin halunnut.
Nyt pitäis vaan ajaa ykkösenä maaliin. Ei taivu! Ei taivu! Mä ajattelin, kyllä se joskus taipuu siihen mutkaan vielä. Meidän Ferrari ei taivu. Viisainen auto, jolla ajetaan pelkästään suoraan. Pitää vetää 140 noisen mutkiin, että kääntyy yhtään. Varaukseen jarrutin tohon, kun mä tiesin, että se ei taivu tohon noin. Tosiaan tääkin on voittaa, että mä olisin voittanut ne kaikki mitä mä oon voittanut ennenkin. Uuden tavan mennä ton mutkaan. Se on parempi kuin vetää se silleen, mitä mä oon yleensä sen vetänyt. No niin, viimeinen kierros. Come on. Let's do this. Tietysti pitäis olla championi. Pitäis olla kyllä championi saatu.
oon voittanut tää enemmän kuin mitä mä oon hävinnyt. Jos mä tän viimeisenkin mitä voitan, niin sit mä oon voittanut enemmän mitä mä oon hävinnyt. Ei taipunut. Maaliviiva tulee. Come on, come on. Vie. Noin. Champion. Yes. 5149. No se reilusti nopeampi kuin mitä viimeksi. You have won the race. On mä taas nopeampi oli kuin mitä viimeksi. Eikä se muuta ensimmäistäkään aikaa vielä hyväksytty. Congratulations. You've just beat the best lap time on this track. Congratulations. You've got a top 10 time for this track. Nice. No tuoltahan toi nopeus tulikin sitten. Toi meni paljon, niinku alle 10 minuuttia, niin tossahan voitettiin aika reilusti aikaa. Ei paha. Eikä mä voitin Cityn, mä voitin Coastalin, mä hävisin Alppinen, mä voitin Rustin, hävisin Automin, mä voitin Verticon. Ja mä voitin 1, 2, 3, 4. 4 voitin näistä. Ja näitä on 6. Eiks niin? 1, 2, 3, 5, 6. Joo, pitää voittaa 4 6. Se riittää sille pelille. Tää pitäisi enemmänkin osata vetää paremmin. Mä olin yhdessä vaiheessa mä olin parempi jopa tässä. Mä voitin tämän. Mä olin hävinnyt niinku tämä ja hävisin tämänkin. Mä voitin niinku tämän. Siinäkin vaiheessa oltiin kyllä aika vauhissa, mut nyt oltiin vielä nopeammassa. Että vieläkin jos tämä menisi paremmin, niin joo, sieltä löytyisi vielä vauhtia. Tää on niin kettomainen rata tää Alppinen. Joo, mä en oo sitä autoa saanut unlockattua. Ei tuolla on vedetty nopein aika, niin täällä näin 1410. Eli nyt 1417. Sieltä on tullut, sieltä saattais 70 aikaa voitettua. Tässäkin ollaan saatu parempi joo aika. Tää on toi 5.20.
Tässä mä nyt hävisin, niin joo, mä jäin tohon 8-2-1. Silloin kun mä voitin, mä sain ton 8-18. Tässä taas joo, alle 9 minuuttia. Tää on niinku kaikista pisin näistä tää. Vertigo Ridge. Se on jopa pisin noista.